Hyvät kuulijat, otetaan tämmöinen juhlallinen aloitus tässä. Vanhoilla ihmisillä on tapana muistella vanhoja. Ja kun minä ajattelin, että minä olen nyt niin vanha, että minä voin ruveta muistelemaan oikein tosissaan. Ja varsinkin talvi- ja jatkosodasta on puhuttu paljon ja kirjoitettu ja tehty elokuvia. Niin minä haluan nyt kertoa sitten tästä, miten minä olen kokenut nämä ajat. Sota- ja pula-ajan ja sitten sen niin sanotun nousukauden aina tähän päivään saakka. Ja nyt on maaliskuu 1914. Mä haluan kertoa myös koululaitoksesta ja sen muuttumisesta aikojen kuluessa. Ja kun tämä varsinkin Suomen koululaitos, niin sehän on ihan maailman kuulu. Kuinka hyvä se on, niin kyllä sitä kannattaa nyt tässä mainita. Hän on syntynyt 1937 Revonlahdella Laurilan, eli Kujalan, Porstuan kamarissa. Se oli ajan tapa, ei sitä nyt lähdetty laitokselle noin vaan, että kätilö tuli kotiin ja sillä siisti. Kun minä olin 2-vuotias, niin alkoi talvisota. Mutta siitähän mä en tietenkään muista mitään, mutta sitten jatkosodasta ja varsinkin sitä loppuajasta muistan hyvinkin tarkasti. Ja minä luulin, että mun on aina ollut sota. Ja ruoasta meillä ei ollut puutetta, kun meillä oli maanviljelystä ja oli lehmiä ja porsasta ja kanoja ja lampaita. Mutta kaupunkilaisilla varmaan, ja oli varmasti puutetta. Mutta Suomeen oli perustettu kansanhuolto, jossa kaikille annettiin valtion yleinen ostokortti. Ja sillä taattiin sitten, että jokainen sai jotakin. Ja se oli niin kuin työmiehille eri ja lapsille eri ja kaupunkilaisille ja miten lie ollutkaan jaoteltuna. Ja sitä niin pitkään käytettiin, että vuonna 1954 on viimeinen kortti jaettu. Ja silloin oli kahvi, joka oli sitten vielä kortilla, että muut oli jo vapautuneet kaikki. Ja kahvia sitten, kun sitä ei saanut sillä kortilla kovin paljon, niin sitten oli semmoista verokahvia, mitä sitten saattoi ostaa lisäksi. Ja kahvi oli niin kuin papuja. Ja ne piti paahtaa kotona tai ainakin jauhaa. Että jos oli valmiiksi jauhettuja, niin sitten äiti jauhoi sitä mukaan, kun keitettiin. Ja myöhemmin sitten tuli kauppoihin sellaiset koneet, millä jauhettiin se paketti sitten kerralla, mutta aikaa minä en muista, milloin se sattui. Vaikka lapsuus oli turvallinen, siinä mielessä, että huolto pelasi, ja eikä isä ja äitiä tarvinnut pelätä eikä oikeastaan mitään, mutta aikuisilla ihmisillä oli tapana kertoa kaikenlaisia juttuja, oli kummitusjuttuja ja mitä kaikkea sitä, ja peloteltiin. Varsinkin lapsia, kun huomattiin, että niitä on oikeinkin hyvä pelotella. Ja minä varsinkin, niin minä tosissaan otin kaikkia. Ja sitten se sota vaikutti siihen paljonkin, siihen pelkäämiseen, kun sotakoneiden äänet oli pahaenteisiä, ja jopa Revonlahteenkin pommitettiin sitten sodan loppuvaiheessa. Ja hautajaisia oli paljon. Ja joku mies kulki talosta taloon ja toi sellaisia mustareunaisia hautajaiskutsuja. Ja kaikki olivat hyvin totisia. Ja meidän isän ei tarvinnut mennä sotaan, koska häntä tarvittiin sillä voimalaitoksella, kun siellä piti olla joku semmoinen vähän tavallista pätevämpi, niin isä sitten sai olla siellä. Mutta Antti-veljeni kyllä ehti olla vähän aikaa rintamalla ja Elli-sisko Lottana. Kaikki lähitalojen isännät olivat rintamalla ja naisväki siellä sitten hoiteli parhaan kykyisen mukaan sitä taloutta ja kaikkea. Ja sitten muutamia semmoisia miehiä, jotka olivat vähän joko toisaikaisia, että niitä ei huolittu tai muuten huonokuntoisia, niin niitä sitten käytettiin apuna ja renkinä. Ja myös venäläisiä vankeja silloin ihan sodan loppuaikana niin tuotiin. Ja mä muistan, kuinka niitä tuotiin ja niillä oli vanginpuvut päällä ja sitten jokinlaiset kahleet. Ja se oli vähän pelottavan näköistä, mutta
sitten myöhemmin huomasin, kun kävin niissä taloissa, että niin ne kyllä söivät samasta pöydästä ja niitä piettiin niin kuin ainakin, että ne olivat hyvin tyytyväisiä siihen, niihin oloihinsa, mitä heillä oli. Että eikä niitä tarvinnut mitenkään vahtia, kun mihinkäpäs ne nyt olisi rakat lähteneet. Evakkoperheitä oli kyllä oikeastaan kaikissa taloissa ja meilläkin oli, enimmäkseen olivat inkeriläisiä, mutta meillä oli Suomussalmelta semmoinen äiti ja kaksi pientä tyttöä, niin ne olivat muutaman kuukauden meillä. Ja sitten mitä oli naapureissa niitä kouluikäisiä, ne olivat sitten koulussa meidän kanssa. Sitten vielä kun muistelen sitä, niitä kaatuneita, niin erästäkin perheestä kaatui 3 poikaa. Ja muistan sen, kuinka sitä äitiä pidettiin pystyssä siellä hautausmaalla. Se oli aivan järkyttävää. Mutta sitten myöhemmin kai siitä tuli joku käsky tai laki, ettei samasta perheestä saa panna samaan paikkaan poikia tai miehiä. Ehkä mä olin syntynytkin vähän semmoiseksi pelokkaaksi ja muuta, mutta sitten kun niitä sitä peloteltiin tosiaan, oli kummituksia ja oli desantteja. Mukaan desantit oli semmoista, että puotetaan lentokoneesta, niitä venäläisiä, ne tulee sitten sinne. Ja sitten niitä, samoin kuin vankikarkureita, ne tuntui ihan solkenaan, niitä pääsi Oulun vankilasta. Ja sitten ne kuulemma asuvat tuota heinänladoissa niiden desanttien kanssa. Ja tuota, niitä piti aina kauheasti varoa ja katsoa, että ei se nyt vaan hyökkää joku. Eikä ne tietenkään ole sieltä hyökännyt, mutta piti sitä varmojen vuoksi pelätä. Ja susiikin oli nähty siellä mukaan jossakin. Ei tainnut olla ihan oikea susi. Ja koulumatkalla niitä oli sitten monta pelättävää asiaa, kun siinä oli muun muassa semmoinen pieni kirkosta eronneiden hautausmaa. Ja joku sitten keksi, että kun niitä ei ole siunattu, niin sinnehän kummittelivat siellä tietenkin. Sitten oli vielä yksi semmoinen talo, joka emäntää pelätti, kun se niin hyvin vähän kävi missään kylillä, niin se arveltiin, että se on vähän peloittava tapaus. Ja sitten irtokoiria, niitähän oli joka talossa. Ja jopa hevosia saattoi tulla vastaan kapealla tiellä varsan kanssa, joka varsa oli irralla ja oli kauhea uteliassa, tuli nuuskimaan sitten. Ui kauhea, kyllä se oli vaarallista aikaa. Siihen aikaan lapsilla ei ollut kyllä paljon leluja, että ne nyt oli jotakin nukkeja, paperinukkeja, tavallisia nukkeja. Sellaisia oikeita mollamajoja oli ne nukeet, kun ne tahtonut. Jos oikein hyvin sattui, niin niillä oli semmoinen kaupasta ostettu pää ja muu vartalo oli sitten tehty kankaasta, mutta tuota, sitten jos ei ollut sitäkään kaupasta ostettua päätä, niin sitten tehtiin kankaasta sekin. Ja kaikki joulukortit kuitenkin säästettiin ja niillä sitten pelattiin kaikenlaista, oli sikakorttia ja punakorttia ja monikko ja huiskutus. Ja kyllä lapset on hyviä keksimään sitten mokomastakin asiasta. Ja tuota, sitten meillä äiti ei tykännyt yleensä niinku pelikorteista, semmoista oikeasta pelikorteista, mutta Mustapekka-kortit hyväksyi ja tuota, se Mustapekka oli sitten neekeri. Ja sitten se, joka hävisi, niin se oli sitten se Mustapekka. Ja nykyään ei hyväksyttäisi ollenkaan sellaisia kortteja, missä tällainen. Mutta me ei pietty sitä neekeri-sanaa mitenkään pahana, se nyt oli vain se Mustapekka sitten. Ja sitten kun, jos ei me muuta keksitty, niin otettiin muuta muun muassa meidän ojasta semmoisia valkoisia toukkia. Ja niillä toukilla leikittiin sitten semmoisen tynnyrin kannen päällä ja ne siellä vönkii ja sitten mentä paimennettiin. Ja kun nyt ajattelen, että ne on jo sitä lapsilla kotkotukset. Ja sitten kun meillä äiti joskus sanoi, että kun me ollaan pahankurisia, niin meidät piiskataan suolaveellä. Niin mehän keksittiin sitten semmoinen, että me pantiin kalan suomuja veteen ja tuota, pesuvattiin ja sitten piiskattiin meidän nukkeja siellä suolaveellä, kun oli mukana suolarakkeita. Ja tietysti joella, siellähän sitä vietettiin aikaa aivan loputtomasti. Voimalaitoksessa piti tietysti olla patoja, sillä padon päällä oli seisova vesi ja sehän lämpesi siinä sitten päivän mittaan. Ja siinä oli oikein mukava uida ja sukellella ja me tehtiin sukelluksia ja loppusukelluksia loputtomasti. Ja sitten meillä oli vene, niin me siellä sitten soudeltiin. Ja että se oli se joki meille kyllä semmoinen niin hieno paikka. Ja sitten tytöthän leikittiin hirveän vanhaksi, aivan hirveän vanhaksi, toiselle 10 kuitenkin nukeilla. Ja tuota, Salmen kanssa sitten kun me leikittiin, niin tuota, Salme sanoi, että minä puen niin typerästi minun lapset, että hän ei anna omien lastensa leikkiä minun lasten kanssa.
Ja sitten minä suutuin ja otin kaikki tavarne, menin saunan porstuaan sitten vähäksi aikaa, mutta sitten minä levyin takasalme, tulin sanomaan, että saa ne leikkiä ne lasten kanssa. Sitten minä tulin takaisin leikkimökkiin, kun meillä oli hyvin alkeellinen leikkimökki, jossa sitten leikittiin. Ja mitä sitä sitten muuta puuhattiin, sitähän piirtäminen oli minulle hyvin rakasta. Ja sitten kun mä olin viimeinen lapsi, niin minä joudun olemaan aika paljon yksin kotona, kun äiti lähti johonkin asioille, niin minä sitten sanoin, että mä kyllä jään, jos minä saan kosmuskynän. Ja se kosmuskynä oli semmoinen, että sillä tuli hyvin heikkoa jälkeä, mutta jos sillä kastoi kieleen, niin sitä saa paksumpia viivoja sitten. Sitten oli sanomalehden lajat täynnä piirustuksia, kun äiti tuli. Sitä paperiakaan kun ei ollut. Ei ollut piirustuspaperia muuta kuin se, mitä kauppias kääri. Semmoiseen valkoiseen kääripaperiin jotakin, niin se sitten piti käyttää piirustuspaperina, mutta sitä ei kertakaikkisesti ollut. Ja eikä me mitään prinsessoja piirretty, kun me piirrettiin autoja. Ja ne autot oli kuorma-autoja tai linja-autoja, koska meilläpä ei näkynyt henkilöautoja. Ja niissä oli häkäpönttö. Sitten piti piirtää niihin autoihin häkäpönttö. Ja lentokoneisiin me piirrettiin hakaristi. En tiedä, oltiinko me nähty koskaan oikea lentokoneet, mutta kai niitä kuvia oli leisi, että sitä oli keksitty, että sinne pitää olla hakaristi. Pula-aikana oli tietysti puutetta, kaikista oli kankaista puutetta ja kengistä. Niin silloin etittiin aitasta kaikki mahdolliset vanhat ulsterit ja mitä sinne oli joskus viety kaiken varalta, niin niitä sitten ratkottiin ja käännettiin ja niistä tehtiin vaatteita ja pidettiin semmoisiakin tallukkakursseja, että niistä tehtiin semmoisia jalkineita, että niistä niin kuin tikattiin semmoiset jännät jalkineet. Minä en voi osaa kertoa, minkä näköiset ne oli, mutta kuitenkin nekin oli ihan lämpimät ja mukavat. Ja sitten kaupasta sai semmoisia kumiteriä, joihin sitten, kun jostakin sai nahkaa vähän, niin laitettiin nahkavarret. Ne olivat hirveän hyviä niin kuin ulkojalkineita ja navetta töissä ja sillä lailla. Ja, mutta lasten kokoja niitä ei ollut. Että se tahtoi olla, että lapsilla oli vielä enemmän puutetta kengistä kuin matkovia kuluttamaankin. Ja, niin sitten suutari teki minullekin semmoiset kippurakärkisaappaat. Ja niillä oli hyvä hiihtää sitten mäystin suksilla. Me sopivasti siihen asettu se mäystin. Ja sitten myöhemmin saattoi saada monot. Ja ne oli meidän talvikengät sitten, kun saatiin monot. Ja siihen pantiin sitten, kun kudottiin niitä nilkkasukat sillä, että se käännettiin siihen monon päälle ja sitten me oltiin tyylikkäitä. Sitten vähän myöhemmin, jos oli varmaan jo pula-aikakin mennyt, niin saatiin tennarit kesäksi, valkoiset tennarit. Ja ne sitten, kun ne meni likaseksi, niin me sitten niitä käsiteltiin semmoisella liitujauholla, että se pantiin veteen liitujauhetta ja sitten valkastiin tätä kenkiä. Sitten me taas oltiin ikkäitä, kun meillä oli niin valkoiset kengät. Ja Amerikan paketit, ne kyllä ansaitsevat oman mainintansa. Sen jälkeen, kun alkoi paketit kulkea Atlantin yli, niin niitä sitten tuli yhteen ja toiseen taloon. Melkein kaikilla siellä oli jotakin sukulaisia, varsinkin Kanadassa. Ja meilläkin oli sitten semmoinen Hanna-täti, joka lähetti meille niitä ihania aarrepaketteja. Ja ne ei ollutkaan ihan pieniä paketteja, ne oli oikein semmoisia kunnollisia, kauheita mökkäleitä. Ja niissä oli siis niinku valmiita vaatteita ja sitten vähän kankaita. Ja oli joskus hienoja kenkiäkin, joita ei kylläkään maalla voinut pitää, mutta me sitten leikittiin hienotarta ja pidettiin sitten niitä kenkiä. Ja sitten siinä saattoi olla luumuja, joita me ei ollut ikinä nähty, ja kahvi, noita vihreitä papuja äitille. Ja äitihän niitä sitten paahtoi semmoilla rännärillä hiiloksella, ja sitä on taivaallista tuoksua, mikä sitä tuli. Ja ne oli tietysti niin, ne piti hirveän hyvin pakata ne paketit, niin siellä olivat olleet viksuja, ja ne oli laittanut yleensä, niin ne oli niinku se valkoisia vehnäjauhosäkkejä, joihin ne oli tavallaan pakattu, että ne pysyy varmasti koossa. Ja kun kaikista oli puutetta, niin monet tekivät niistä sitten tyynyliinoja niistä paketin päällisistä, että ei sitä hukkaa heitetty, niin hyvää tyynyliinamateriaalia. Vihdoin viimein minä täytin 7 vuotta ja pääsin lähtemään kouluun. Siihen aikaan kansakoulu oli 6-vuotinen. Tämä oli ensin nämä 2
vuotta alakoulua ja 4 vuotta yläkoulua. Ja siellä oli niin kuin keittoruoka meille tarjottiin, mutta voileivät ja maito piti olla sitten kotoa. Ja sitten taloista tuotiin sinne perunoita ja herneitä ja jotain, että se oli niin kuin, mä tiedän, oliko se jotenkin jaettu tai oliko se pakko, vai oli vapaaehtoisia. Ja sitten marjoja piti jokaisen tuoda syksyllä, puolukoita ainakin tuotiin, että saatiin sitten puolukkapuuroa. Ja terveyssisar kävi meitä sitten aina siellä vähän tutkimassa ja no lääkäri, no ehkä kerran nähtiin lääkärikin siellä, mutta ei niin. No terveyssisar katsoi meidän näyt tietenkin, että mitenkä sehän sitten totesi, että minä olen likinäköinen ja minun pitäisi saada silmälasit. Mutta äiti sanoi, että jos kerran hän näkee ilman laseja, niin kyllä lapsikin näkee. Ja lasien hankkiminen tyssäsi siihen. Ja sitten samainen terveydenhoitaja katsoi minun kurkkuun, kun minulla oli vähän kurkkukipiä, niin se keksi, että minulla hankki kurkkumätä. Ja minut toimitettiin kurkkumätä sairaalaan, siis semmoinen oli perustettu johonkin taloon, kun niitä oli muitakin kurkkumätäpotilaita ja sitä sanottiin kulkutautisairaalaksi. Ja minä sitten siellä olin, mä muistan kuinka kauan mä siellä olin, ja siellä aina otettiin näytteitä kurkusta ja sitten loppujen lopulta selvisi, että mulla oli koko kurkkumätä, kun oli tavallinen angina ja kas kumma, kun en ollut saanut sitä tartuntaa siellä toisilta lapsilta. Mutta tietysti siellä oli ihan kiva olla siellä ja me siellä jotakin huiskattiin, niin sitten ei se nyt ollut mikään karmaja paikka. Sitten 50-luvulla alkoi olla elämä sen verran jo paremmalla mallilla, niin että jo tavallistenkin ihmisten lapset saattavat pyrkiä keskikouluun. Ja se keskikoulu oli niin kuin piti käydä, jos aikoi päästä lukioon, niin piti käydä keskikouluun. Ja minäkin rupesin sitten, no oli jo 6. luokalla, kun mä rupesin kauheasti tahtomaan, että enkö minäkin saisi pyrkiä ne isältä ja äitiltä vinkumatta. Pääsin pyrkiä keskikouluun ja että no se on niin kallista ja pitää maksaa vuokraa ja pitää ostaa kirjat. Mutta mä saisin edes pyrkiä. No sitten hän ne päästi minut pyrkimään ja siinä oli 2 päivää varmaan niitä kokeita. Ja niinhän minä sitten minut todettiin kelvolliseksi keskikouluun. Ja no sitten mä rupesin vonkumaan tietenkin sen, että hommatta se asunto. Ja niinhän se sitten hommattiin ja minä pääsin sinne. Ja voi että minä olin onnellinen. Minusta se oli niin ihanaa. Siis kaupungissa olla ja se oli kaikki niin uutta ja ihmeellistä. Sitten siihen aikaan oli lauantainakin koulua ja sitten kerran kuussa oli semmoinen kuukausiloma. Se oli maanantai yleensä, että sitten pitkän matkalaisetkin pääsee kotiin. Mutta mulle ei tullut mieleenkään lähteä ensimmäisenä kuukausilomana kotiin. Miten mä sieltä Raahesta olisin lähtenyt surkialle revolheen? Ja meitä oli 40 tosi innokasta tyttöä samalla luokalla. Ja eikä voi tosiaankaan, että minkäänlaisia kurinpito-ongelmia ei ollut kyllä varmasti, että kun oltiin kaikki mukana asiassa. Sitten voimisteluopettaja oli niin kuin semmoinen tyttöjen huoltaja. Ja eikö se mokoma sitten terveystunnilla niin ruvennut jo katsomaan kaikkien suuhun, että onko hampaat paikattu. No voi hyvänä aikaa, eihän minä ollut koskaan nähnytkään hammaslääkäriä enkä tavallistakaan lääkäriä. Ja se opettaja sanoi, että niin seuraavan kerran, kun meillä on tämä terveystunti, niin hän katsoo uudelleen meidän suuhun. Ja jos ei hampaita paikattu, niin muista, oliko sitten joku rangaistus. Mutta kuitenkin, no minä häissä, niin sitten tilasin ajan hammaslääkärille ja se ensimmäiseksi poisti minulta 2 syömähammasta, jotka olivat, niitä oli särkenyt monta vuotta jo. Ja kiitos sille opettajalle, minulla on vieläkin omat hampaat, koska niin ensimmäiset paikat paikattiin silloin ja siitä lähtien hampaita on huolettu. Ja sitten äidinkielen opettaja niin oli sitä mieltä, että minun pitäisi hankkiutua, hetkinen, mikä se nyt on, toimittajaksi. No voi hyvänen aika, eihän siihenkään ollut mitään ammatinvalinnan ohjausta, että toimittajaksi, no miten siihen aletakaan, mä en tiennyt, miten sitä nyt olisi voinut, niin mä en tiennyt muita ammatteja kuin postineiti ja papi ja lukkari. Jotta niinpä se sitten jäi se asia, mutta onneksi suoraan alenevassa polvessa sitten on löytynyt kyllä toimittajakin. Että ja kuulemaan joku minun vanha luokkatoveri, että minun aineita oli luettu sitten tunnilla
ääneen, mutta tuota, mä en, ne on varmaan hävennyt niin hirveästi, että mä en yhtään muista semmoista asiaa. Ne on varmaan vajonnut johonkin pulpetin alle. Ja se keskikoulu kesti 5 vuotta. Ja minä olisin halunnut mennä sitten kauppaopistoon, kun minua niin kiinnosti näin toimistotyö, siis se postinetin työ esimerkiksi. Mutta isä sanoi, että hän ei maksa muuta kuin seminaari. Ja minä en halunnut seminaariin ja opettajaksi. Niin sitten se, siihen se tyssäsi sitten se minun koulunkäynti. Ja tuota, että mä olen tutustunut semmoisen yhteen Tuomela Anttiin, joka oli seminaarissa. Ja tuota, hän se valmistui vuotta ennen kuin minä olin päässyt keskikoulusta. Ja niinhän me sitten tuota, on siinä niin kuin tavallaan seurusteltiin. Ja tuota, kun mä pääsin sitä koulusta, niin sitten me mentiin kihloihin ja tuota, häät pidettiin siinä juhannuksena. Toisena juhannuksen pyhänä. Siihen aikaan oli kaksi pyhää. Ja se saattoi juhannus olla siis mihin tahansa viikon varrella, että se ei ollut viikonloppuna, että se on myöhemmin sitten siirretty sille. Niin me toisena pyhänä sitten meidät vihittiin. Pienet häät pidettiin siinä. Ja minä olin 18. Ja Antti oli 10 vuotta vanhempi. Ja sitten tuota, Antti sai opettajan paikan Kuusamon Määttälänvaaralta, joka on 30 kilometrin päässä Kirkonkylästä. Ja sinnehän me sitten vähin tavaroina me mentiin. Meillä oli kummallakin pahvinen matkalaukku, johon mahtui meidän tavarat. Ne oli lähinnä vaatteita. Ja sitten muistan sen, kun mä olin häälahjaksi saanut tuon silitysraudan, jossa oli termostaatti. Ja se oli hieno ja uusinta uutta. Huonekalut saatiin vähittäismaksulla, niin silloin opettajilla oli rajaton luotto, niin se, että ilman muuta otatte kaikki, niin siellä osuuskaupan huonekaluliikkeen mies sanoi. Ja niinhän me sitten päästiin siellä elämiseen alkuun. Se oli kyllä, se asunto oli kylmä ja kurja ja ei mitään mukavuuksia siellä ei ollut. Ja vaikka puit, halkoja kyllä oli liiterissä, mutta kun ei se tahtonut lämmitä se meidän kämppä. Ja tuota, esimerkiksi keittiössä niin saattoi vesi melkein jäätyä yöllä. Se oli vaan hellan varassa se homma. Ja me esikoisemme Hannu syntyi seuraavan kevään huhtikuussa. Ja se oli loppukuuta ja sillä oli vielä 30 astetta pakkasta. Kun lähdettiin sinne Kirkonkylälle sitten sairaalaan ja tuota, sitä tietä, mikä koukkasi niin kuin koulun kautta, niin sitä ei aurattu. Niin piti laineta hevonen naapurista, että me päästiin sitten sinne autotien varten, että niin päästiin sitten Pirssin kyytiin. Ja kun oli 5 päivää oli oltu siellä sairaalassa, me tultiin, niin kaikki lumi oli häipynyt sillä aikaa. Se oli kyllä minusta yksi maailman kumma, mutta se oli tietysti siellä suvennut koko talvena ja sitten kun tuli lämpimät ilmat, niin huksista se meni siihen maan sisälle. Eli me päästiin sitten jo pihalle ihan ilman hevosia. Ja minä en ollut koskaan pitänyt pientä vauvaa sylissä. Hän on ensimmäinen lapsi, jota minä oikein niin kuin hoitanut, kun minä olin nuorin lapsi kotona ja eikä niitä ollut semmoisia. Niin tuota, ja sitten rupesi tulemaan just kauppoihin semmoisia kuin potkuhousuja. Kun siihen aikaan piti aina olla tämän pienen lapselle liivit ja sukkanahat ja sukat. Mutta sitten rupesikin saamaan potkuhousuja ja sehän oli uusinta uutta ja niin oli sillä, että se niin kuin täyshaalavit oli olkapäältä napilla kiinni. Ja silloin se lapsi pysyi hyvin kasassa, kun pistettiin potkuhousut jalkaan. Ja pyykkiä sitähän oli runsaasti ja se pestiin käsin. Kesällä, no mä oikeastaan keitin sitä niin kuin semmoisessa isossa vadissa hellalla sen pyykin ja sitten se käytiin huuhtomassa järvellä kesällä ja sitten kaivokeilla talvella. Pyykkikonetta ei tietenkään ollut. Ja tuota, seuraavana kesänä sitten Hannu sai velipojan Tepon. Ja silloin meillä oli kodinhoitaja. Siihen aikaan saatiin helposti kodinhoitaja syntyvällä jonkin perheeseen. Niin sitten mekin saatiin kodinhoitaja ja se rupesi agiteeraamaan sitten kauheasti, että kyllähän se teinkin tarvitsisi ostaa pyykkikone. No
sehän pehmeni Anttikin niin, että no sehän sitten ostettiin se, semmoinen pulsaattorikone, joka missä oli pohjassa semmoinen rupeli ja se pyöritti sitä vettä. Se ei tietenkään lämmittänyt se kone sitä vettä, mutta muuripadassa sitä lämpesi siellä saunassa ja tuota, sehän pyöri vinhasti ja siihen pyykit liotettiin ja sitten pyöritettiin siinä koneessa ja sitten siinä oli semmoiset kuvitelat, joiden välistä sitten sellaisella pinsettien avulla saatiin ne kuumat pyykit siihen niiden telojen väliin ja sitten pyöritettiin. Ja ne siinä vähän sitten kuivui ja sitten huuhuttiin jossakin. Mutta oli kyllä, niitä oli todella iso apu ja se oli hieno ja olisipa vieläkin, niin minä äkkiä pyöräyttäisin jotakin pyykkejä. Ja, tuota, no sitten niin kuin ison pyykin kanssa, mä olin ostamassa pyykkipulveria kaupassa, niin sillä joku sanoi, että ei sunkaan rouva itse pese pyykkiä. Että kyllä täältä saapi pyykkäreitä. No minä heti höristin korvia, että no kuka esimerkiksi, niin voisi. No sekin koulun vahtimestari, niin se kyllä saattaisi pestä. Ja niin mä sitten palkattiin se vahtimestari pesemään pyykkiä. Kun enhän mä miten mä olisin päässyt sitten sinne pyykkitupaan niiden pienten lasten kanssa, kun eihän Antti isä ei paljon niistä huusholihommista välittänyt eikä ollut kotimiehenä, niin kuin ei varmaan muutkaan sen ajan miehet. Että. Niin. Ja sitten kerättiin sitä, ei sunkaan pesty, että on nyt joka viikko pesty sitä pyykkiä, että vaatteita oli paljon. Ja niitä, sitä pestiin sitten tosiaan kunnon pyykit ja se kuivukin niin kauan talvella, että niin siellä koulun vintiltä kuivattiin 2 viikkoa niitä pyykkiä sitten ne saatiin kuivaksi. Että kyllä siinä piti ollakin, että senkin välin väriää vielä. Antin veli Juhani vai Anja vaimoinen tulivat saivat opettajan paikan Kuusamon kirkolta ja sittenhän se vähän kirkastui minunkin elämä, kun oli tämmöiset sukulaiset, jotka kävi paljon meillä ja me käytiin niillä. Ja varsinkin kesällä niin miehethän olivat kalalla, herrat jos missä. Ja Anja tuli sitten usein meille sinne maalle ja me sitten ommeltiin koulun koneella, kun ei meillä ollut kummallakaan ompelukonetta, me koulun koneella ommeltiin lapsille vaatteita, mutta hirveän kalliita lasten vaatteita. Niin kyllä sinne piti opetella niitä tekemään sitten. Ja sitten kun me oltiin vähän aikaa harrastettu sitä koulun koneella ompelua, niin sitten me kuultiin, että on tullut tosiaan sähkökoneita kirkolle. Ja niinhän me sitten molemmat saimme ostaa sähkökoneen ja siinä oli siksakit ja kaikki. Siihen aikaan piti aina huolitella käsin, ei ollut siksakkia, niin jos ompeli koneella, niin ei muuta kuin käsin sitten. Kaikki saamaan reunat ja nehän ei oikein lujia ollut. Ja sitten siihen aikaan alkoi olla myös jääkaappeja kaupassa. Mutta meidän Antti ei suostunut jääkaapin ostoon, koska meillä oli hyvä maakellari, niin se on niin laiska akka, että mitä ne ihmisetkin sanoisi, että ei viitti kellarissa käydä, että ei meille mitään jääkaappia osteta. Ja tietysti ne oli kateellinen, koska Anja sai jääkaapin. Se taisi olla vuosi 1960, kun me saimme ostettua auto. Eikä sitä autoa niin vain ostettu silloin. Se piti tilata. Eikä niitä merkkejäkään kyllä kovin monta ollut. Se meidän auto oli joku Hilmannin pakettimalli ja se oli kyllä niin kylmä kuin kääkin. Mutta oli se niin ihana pääsi sillä. Ja kesärenkaat meillä vaan pelkästään oli. Toisenkin kerran sitä kyllä lumikinoksesta työnnettiin, kun sen nuljahti aina sinne. Kun mä olin 6 vuotta oltu siellä Kuusamossa, niin sitten Antti sai opettajan paikan Revonlahdelta. Kun me muutettiin sieltä Kuusamosta Revonlahden, niin perhe oli jo kasvanut yhdellä tyttölapsella, Terhillä. Ja sitten kun olimme Revonlahdella muutaman vuoden, niin meille syntyi Heikki-poika. Sitten se asunto tosin, mikä oli siinä koululla, niin se oli jotakin, olisiko se 55 neliötä, mutta minusta se oli taivaallinen, kun siinä oli lämmin, vesi tuli ja kaikki mukavuudet oli. Ja pyykkitupa alhaalla ja mukavia naapureita siinä. Ne oli siis tosi hyviä vuosia. Mutta sitten siinä, siihen aikaan oikeastaan me niin mukaan muutettiin sinne Revonlahdelle sen vuoksi, että minä sitten kuitenkin hakisin sinne seminaariin. Mutta enää minä päässyt. Ja sitten oli kunnantoimistossa ne harjoittelijan paikka auki ja sitähän mä innostuttanut, no sehän se on minun homma. Ja niinhän minä sain sen paikan ja olin harjoittelijana ja sitten kävin semmoisen muutaman kuukauden kurssin tuolla Tuusulassa. Ja sainkin sitten
viran sitä kunnan toimistosta, kun se edellinen kansallisti lähti pois. Siellä Tuusulassa niin minä ensimmäisen kerran näin televisio. Tämä ei pohjoisessa vielä näkynyt silloin 60-luvun alussa. Mutta kohta niitä sitten ruvettiin ostamaan vähän yhteen ja toiseen taloon. Ei leititenkään ensimmäisenä, ja että sitä piti käydä naapurissa vähän ihmettelemässä. Ja siellä oikein kokoonnutti, että niillä jotkut talot oikein laittoi niin kuin penkkejä pirttiin, että sitten ne ihmiset tulee sinne katsomaan. Siinä oli uutiset, lähinnä kuulta se varmaan se ohjelma alkoi, ja ne oli uutiset ja sitten ehkä jotakin elokuvia. Ja viimeistään 10:ltä se kyllä sammui. Ja se yksi kanava oli. Tämä olipa se ihmeellinen. Ja siinä oppilaat väheni paikkakunnalta Revonlainta niin paljon, että viimeksi tulleen opettajan se on joutunut lakkautuspalkalle. Ja kun Antti oli se viimeksi tullut, niin me sitten ruvettiin katselemaan, että mihinkä sitä nyt sitä lähettäisiin. Ja Antilla, sitten siihen aikaan koulu oli sellainen, että se oli jakautunut kansakouluun ja kansalaiskouluun. Ja kansalaiskoulussa oli sitten valinnaisaineita ja yksi niistä valinnaisaineista oli kauppaoppi ja konekirjoitus. Ja koska Antti oli käynyt aikanaan kauppaopiston ja seminaarin Raahessa, niin se sai pätevyyden siitä siis tämmöisen kaupallisten aineiden opettajan virkaan. Ja niin hän haki sitten Rovaniemen maalaiskunnan Nivanvaaran kansalaiskouluun ja sai sen paikan sieltä. Ja 4 Revonlahdella vedetyn vuoden jälkeen muutimme sitten sinne Nivanvaaraan. Ja siihen aikaan oli syrjäseutu lisiä olemassa, ja niin siellä sai sitten, että se sai niin kuin, olisiko se niin kuin 1,5 palkkaa. Se oli 50% se syrjäseutu lisä palkasta. Ja tunteja oli paljon, niin meillähän kertakaikkisesti elämä kirkastui ja oli paljon laveampaa se elämä ja asuntokin oli isompi. Ja niin siellä sitten oltiin ja elettiin ja pojat kävi jo silloin sitten alakoulua siellä. Ja sitten myöhemmin kun ne tuli siihen ikään, että olisi tainnut pyrkiä keskikouluun, niin siihen Nivanvaaraan perustettiin kunnallinen keskikoulu. Niihin samoihin tiloihin, missä oli tämä kansalaiskoulu. Ja meidän 3 vanhinta lasta sitten kävivät sen kunnallisen keskikoulun siinä. Ja sehän oli tietysti, koska siellä oli saman kai kirjat ja ruuat ja kaikki, niin kuin muutti tarvinta maksaa, niin sillä oli erittäin suuri merkitys meidän perheelle. Mutta sitten nämä viimeiset lapset, Heikki ja Mari, niin siinä sitten oli jo koulu muuttunut niin, että niin keskikoulu lakkautettiin ja tuli peruskoulu. Ja peruskoulussa sitten ne kaikki, koko ikäluokka kävi peruskoulun. Ja niin sitten Heikki ja Mari kävivät sen ja sitten jatkoivat aikanaan lukiossa. Ja minäkin silloin, sitten perustettiin siihen, kun peruskoulut tuli, niin perustettiin kanslistin toimet näihin yläasteille. Peruskoulun yläasteille. Ne nimet muutettiin siihen, että ne oli ala-aste ja yläaste. Ja ne on myöhemmin muutettu sitten taas takaisin, että on alakoulu ja yläkoulu. Minä en tiedä, mitä ihmeen järkeä siinä on, mutta näin on tapahtunut. Niin minä sitten sain siitä sen toimistoapulaisen homman ja olin siinä sitten eläkeikään asti sitten. Se oli ensin puolipäiväinen ja sitten sitä tuli täyspäivä. Oma talo rakennettiin vuonna 1977 sitten siihen parin kilometrin päähän. Joo. Sen teki mahdolliseksi aravalaina, jota ei alun perin kunnan virkailijat tai ne, mitkä oli siellä päättämässä asioista, ne olisi halunnut opettajille antaa. Että ne eivät tarvitse sitä. Ne oli jopa palautettu valtiolle niitä lainoja, eikä annettu opettajille. Mutta sitten sillä oli vissiin jollakin sen verran järki säteilemään, että on se hullua palauttaa sellaisia rahoja. Ja no niin, mekin sitten saatiin aravan laina ja sen nojalla sitten saatiin se talo tehtyä. Ja se oli hyvin edullinen laina, koska olisikohan siinä ollut 3% korko. Ja sitten oli vielä semmoinen lisälaina, josta ei maksettu korkoa ollenkaan,
mutta se piti sitten kerralla maksaa, olipa se 5 vuoden kuluttua kokonaan pois. Ja siihen otettiin sitten vähän pankkilainaa ja sitten inflaatio söi vielä, että se oli erittäin helppoa se talon maksaminen juuri siinä kohdassa. Ja silloin oli kohta, kun me muutettiin sinne Rovaniemelle, me heti seuraavana kesänä ostettiin mökin tontti Ylitornion kunnasta ja meillä oli siellä sitten se vaatimaton lautamökki ja siellähän niitä kesiä vietettiin. Ja kun opettajien kesäloma oli tosiaan täysin 3 kuukautta silloin, ja, niin siellä sitten on lasten kanssa niitä siellä pihistetty. En tiedä, oliko ne aina niin innokkaita olemaan kanssa myöhemmin, mutta sinne ne kaatti. Ja Kuopus Mari on syntynyt Rovaniemen maalaiskunnassa. Ja hänet tuotiin sitten muuten suoraan laitokselta sinne mökille Marilaan. Että onkohan, kun mökin nimi oli Marilla, niin johtuukohan se siitä, että tämän tyttären nimeksi tuli Mari, kun hänet sinne tuotiin. 90-luvun lopulla Antti sairastui vakavasti. Ja koska kaikki lapset olivat muuttaneet pois Rovaniemeltä, niin me sitten päätimme, että mekin lähdemme sieltä näille entisille kotikonnoille. Ja mä en missään tapauksessa halunnut pattioille, kun Antti oli sieltä, eikä Antikaan ollut mitenkään innostunut Revonlahille, niin sitten päätin, että mennäänpäs Kempeleeseen, niin se on semmoinen niin kuin neutraali paikka. Ja niinhän me sitten tänne muutettiin ja saatiin tämä koti. Ja me oltiin oikein tyytyväisiä tähän ja täällä oloon. Ja sukulaiset oli lähempänä ja vanhoja ystäviäkin oli, että ne on oikein hyvin tänne asetuttu. Pula-ajan syyksi, vai oikeastaan sota-ajan syyksi minä panen sen, että kun minä olen pelännyt aina kaikkea mahdollista ja mahdotonta. Nykyään minä en oikeastaan täällä Kempeleessä pelkää paljon mitään, mutta kyllä minä pistän oven aina tuommoinen varmuuslukkoon, jos muistan. Mutta se on tärkeää, että mulla on varmuuslukko. Pula-aikaa mä syytän siitä, että minä niin kauheasti tykkään sievistä vaatteista. Ja mä haluaisin hienostella. Ja onneksi suvussa on paljon kaikenlaisia juhlia, on lakkiaisia häitä, niin sitten minä saan aina sonnustautua hienottareksi. Mutta sitten jossakin vaiheessa minä kyllä pojahan sinne keittiön puolelle tiskaamaan. Koska tiskaaminen on minun lempipuuhia. Sitä minä aina jakson ihastella, että kun Suomeen perustettiin se kansanhuolto, että kun se huolehti niin kaikista. Että kun ajattelee nykyään, kuinka paljon on sotia ja kauheita asioita, niin ei ole kansanhuoltoa niissä maissa. Että me voimme tosiaan olla ylpeitä siitä, että kyllä Suomessa on osattu hoitaa näitä asioita. Että vaikka poliitikkoja aina moititaankin, niin on sitä jotain osattukin. Ja tietysti myös tästä koululaitoksesta, niin meidän sopii olla ylpeitä, koska se on niin maailman kuulu.